Teuvo Hakkaraisesta on tietysti laulettu useammankin kerran tässä ohjelmassa vuosien varrella, ja valitettavasti hän antoi taas aihetta sävelmälle. No, ei mitään muuta kuin hovimuusikko Ilkka, ole hyvä ja ystävällinen. Taas persu porukalla toistuu painajainen, kun töissä vetää jurrit. Teuvo Hakkarainen, eiköhän mennä. On eduskunta Teuvon suojapaikka, eikä sieltä eroteta vaikka. Duunissa käy kiinni päivin tukkaan, kun on jälleen kerran mennyt korkki hukkaan. Jää väliin istunnot ja iltakoulut, mut ei tietenkään ne pikkujoulut, joissa Teuvo vetää märkää, eikä mikään pidättele Viitasaaren härkää. Ei ehdi istutua salin penkkiin, kun kollegansa ottaa niskalenkiin. Metsämies Teuvo Hakkarainen taas persu porukalla toistuu painajainen, kun vetää duunijurrit edustaja Hakkarainen. Sai maineen sahamalla, tää viitasaarelainen ryssii urakalla, Teuvo Hakkarainen. Kun pääsi varapuheenjohtajaksi, niin mituhomma meni hulinaksi. Ahdistelut toistuviksi, Teuvo eduskuntaan meni vodkaturistiksi. Nerokkaita lausuntoja riittää, joista Halla-aho varmaan kiittää. Mut ei potkuja hän anna, ei hän keulakuvaa puolueesta ulos panna. Omat äänestäjätkin jo hoksaa, kuinka itse saa omaa oksaa. Tää metsämies Teuvo Hakkarainen taas persu porukalla toistuu painajainen, kun duunijurrit vetää. Teuvo Hakkarainen sai maineen sahamalla, tää viitasaarelainen tais homma mennä metsään. Teuvo Hakkarainen. No se oli kyllä. Sitä en tiedä, oliko siinä joulumieltä sitten yhtään. Mutta ei varmaan, mutta... Mutta ajankohtainen oli... ralli ja pistää taas sitten... Herättää kysymyksen. Herättää kysymyksen ja katsomaan asiaa oikeasta perspektiiveistä.